Ja oikein hyvää liikennepäivää kaikille kuulijoille. Älkää ajako enää tänne Heinolaan. Ainakaan Lahden suunnalta. Tää tie on ihan tukkeena. Täällä on porukka. Tähän väliin me emme kuuntele What a Wonderful World, joka olisi ollut Louis Armstrongin kappale. Me emme kerta kaikkiaan kykene soittamaan musiikkiakaan tähän väliin. Älkää ajako tänne päin. Pysykää kotona. Se on kaikista varminta ja selkeintä. Tällä tavalla.